women's 400 meter hurdles. Thank you.
Ja myös Suomen joukkueen johtajat, mitaleita Suomen tulevien huolehtivat, että urheilijat ovat palkintojen jaossa ajoissa. Huomanna. Men's triple jump, winner and Nordic champion. Tuomas Kaukolahti, Finland, visitor stop pushing the winner from 15-69. Silver, Simo Lipsanen, Finland, 15-68, visitor stop pushing the battle. And bronze, Simon Carlén, Sweden, 14-95.